tervetuloa Lähikontti. Me ollaan nyt täällä kahvilatilassa. Lähikontti on nyt viisi vuotta ollut toiminnassa tässä Karstulassa. Perustettu alu alkaen meidän maatilayhteyteen tämmöiseksi liitännäiselinkeinoksi. Tarkoitus oli saada myyntipiste meidän lihatuotteille ja sitten pikkuhiljaa sieltä kasvettu tähän mittaan, missä nyt ollaan kahvila alku oli varmaan vähän sinne haasteellinen, koska tuli korona. Ja tuota, silloin ruvettiin perustamaan kahvilaa ja kaikki vähän sanoi, että no on, pitää järkeä, että ruvettiin perustamaan kahvilaa pahimpaa koronan aikaan Mutta niin vaan lähdettiin ja uskottiin siihen tekemiseen, että tuota, niin se palvelee jollain lailla sitten niitä, ketkä ei, ei, muutenkaan pääse mihinkään. Ja, ja tuota, niin sen mukaan ruvettiin sit toimimaan ja tehtiin asiakastiloja tuonne ulos, asiakaspaikkoja sinne, kioskia, asiapaviljolukia ja se sai tosi hyvää vastaanotoa. Ihmiset niin tykkäsivät, että ne pääsee johonkin lähtemään ulos ja, ja ulkoilmassa tapaamaan muita, niin se oli tosi hyvä, hyvä juttu. Ja sitten tavallaan siihen korona-aikaan, kun kaikki oli vähän pelkkää ankeutta ja kiinni, ja, niin oli jotenkin semmoinen Halua myös niin kuin, tuottaa ihmisille iloa, luoda joku paikka, missä, missä pystyy niin nauttimaan siitä ympäristöstä ja semmoisesta niin kauneutta ja, ja, semmoista niin kuin, kohtaamisia kuitenkin siinä määrin, mitä uskalsi, uskalsi ihmiset olla kontaktissa ja paljon täällä niin, kävi semmosia, niin kuin, yksinäisiä ikäihmisiä, jotka ei tavallaan nähnyt välttämättä omia lapsiaan tai mitään ja se on että ihanaa, kun joku jolle voi niinku oikeasti puhua. Että, että se oli niinku sillä lailla niinku hämmentäväänkin tarpeeseen silloin niinku aloitettiin ja, ja toisaalta sitten siinä matkan varrella niinku vähän kuin opetettiin se kahvilakulttuuri sitten ihmisille. Että aluksi meidän suurin asiakasryhmä oli mökkiläiset, kaupunkilaiset, jotka, jotka oli kyllä jo tottuneet, niinku niillä kahvilakulttuuri oli olemassa ja, ja ne tuli mökille ja ne oli tosi iloisia siitä, että täällä pystyi saamaan niitä palveluita, mihin he olivat tottuneet. Ja sitten taas paikkakuntalaiset ei niinkään vielä niin osannut, osannut kaivata sellaista, koska, koska se oli heille niinku uutta. Mutta sitten kun syksy tuli ja mökkiläiset lähti kaupunkiin, niin, niin, se oli jotenkin uskomatonta, kun moni kävi sanomassa erikseen, niinku, että, että, hei, että me tullaan taas keväällä, että, että tota, niin, et me on sanottu kaikille, että teidän tehtävä on pitää tämä paikka pystyssä vielä ensi senkin asti, että me, me palataan. Ja se tuntui tietenkin tosi hyvälle, että et niinku, et sillä oli tarve sille työlle, mitä oltiin tekemässä. Sitten sit sitä syksyn mittaan niin paikkakuntalaisetkin löysi meidät. Ne, ne rupesivat käyttää palveluita ja päästiin sinne kevääseen. Mökkyläiset tuli takaisin ja se oli aina, niin, aina yhtä ihanaa, kun että hei, täällä me ollaan. Moni varmaan oppi tuntemaan siitä, mikä se semmoinen kaputsiina tai espresso on, että ei ollut koskaan, koskaan välttämättä sellaista, ei päässyt maistamaan. Niin, niin no erikoiskahvit ei itse asiassa ollut ihan ensimmäisenä vuonna, ne tuli meille sitten, kun saatiin tilaa lisää. Ensimmäisen keittiölaajennuksen jälkeen saatiin sitten erikoiskahvilaitekin. kahvilaitekin ja ja tavallaan se, että ne on ollut mahdollista ostaa myös täällä pienelle paikkakunnalle näitä, niin, niin me on ostettu niitä käytettyinä. Me on, seurataan tosi paljon niin kuin, uh, huutokauppoja ja sitä kautta on saatu niin kuin, laite ja kalusto valikoimaan sellaiseksi, että, että niin pystytään, että uutena ei, ei tämmöisille väkimäärille niin kuin, niin pystyisi, pystyisi, kaikkea hankkimaan. Me pystytään niin hyödyntämään noita omaan tilan tuotteita osana sitä sitä sitten raaka-aineessa, niin se on myös hyvä, hyvä meille. Niin se on tietenkin semmoinen kilpailuvaltti, mikä, mikä on niin kuin, että samanlaista tuotettavaa ei voi saada muualta, että, että ne mitkä me tehdään niin meidän omista tuotteista ihan sama kuin leivässä, paistileivässä suolalihaa, niin, niin, et sä saa sellaista leipää niin mistään, koska sitä, sitä tuotetta niin ei ole olemassa. Jep. Ja varmaan alun perinkin se ajatus siitä, että tuota, niin sitä tuoretta, eli kaikki leivotaan paikan päällä ja, ja tuota, niin pyritään sitä hävikkiä minimoimaan, että tehdään sitten arpeen mukaan uutta, uutta sitten aina vitriiniin. Se on tavallaan sitten myös niin kuin tehty kunnon raaka-aineista ja aidoista tuotteista aina. Ei, ei tota, niin, me ei käytetä raakapakasteita eikä me eikä mitään sellaisia niin kuin, teollisia liipunnaisia ollenkaan. Että, se on ollut semmoinen valinta, että, se on, niin kuin, valinta, että, että, niin kuin, se on silleen kotitekosta. Ja sitten mahdoll mahdollisuuden mukaan niin sitten pyritään käyttää tässä lähellä, lähellä tuotettua ja, ja niin kuin kalassakin muun muassa niin paikallisia, paikallisia kaloja. Ja... Niin ka kaikki, sitä. meidän niin kuin, kirjolohituotteet, niin salattiluhet tulee tuosta Tarmun kalamesta rentäen. Tuota, niin Jukolan juusto on meillä purkerissa ja sillä lailla, että kyllä me niin kuin, pyritään valitteet tuotteita, jotka niin kuin, on oikeasti ja aidosti niin hyväksyvä Koska ne aidot raaka-aineet, niin niin ei tarvitse kikkailla niiden tuotteiden kanssa, ne tuo siihen sen jutun.